tässä nämä perkaus alueet. Tuolla on meidän kolme eri väristä huonetta on meidän kämpät. Tässä on tää satama. Joo, tässä on meidän kämppä ulkopuolella. Hyvin mahtuu. Täällä on pakastetila kaikille kalafileille. Joka huoneelle oma pakastin, niin ei pääse kukaan pöllimään. Täytyy kauppoja. Ravintola tosta ihan vierestä. Spaari. Norjan City Market. Tässä ollaan menossa jonnekin helvetin korkealle vuorelle. 1,2 kilometriä tämä nousureitti. Huhhuh. No, hienon näköinen ainakin tämä reitti. Tuolla on ehkä, ei varmaan puoliskaan välissä, aivan saatanan jyrkkä. Huhhuh. Kahtakaa nyt. Tästä kun tiputat GoPro menemään, niin ikää et löyvä sitä. Huhhuh. Joo, nyt on tuollainen pieni välipiste taas. Kohti todella isoa vuorta. Maisemat sen kun paranee. Tuolla on huippu. Auringonlaskukin tulossa. Ja tulee nättiä. Tämä on ihan tuossa Sansibaari vieressä. Tuosta koululta kun kääntyy, niin lähtee tämä reitti tänne ylös 1,2 kilometriä. Joo, nyt ollaan täällä huipulla viimein. Törkeä hienot maisemat. Aurinkokin laskemassa. Täältä näkee kaiken. Tässä on tällainen observatoriosysteemi, mikä kaukoputki hässäkkä onkaan.
kattella. Katsella maisemia lähempää, jos ei omista kuussa tästä kameraa. Kyllä täällä kelpaa kalastaa.